Maria Öli. Mä pelaan FC Rosengårdissa Ruotsissa. Mä kävin pienenä Vaasassa keskuskoulua ja parasta koulussa oli kaikki tommoset ei-teoreettiset aineet, eli käsityö, liikunta, puutyö. Meillä tuli pienenä lasten parhaat kirjat kerholta aina, joka kuukausi uusi kirja. Niin, niitä mä tykkäsin lukea, mutta ne oli siis semmosia kuvallisia kirjoja, niin ne oli aika nuorena vielä. Mutta mä tykkäsin lukea Franklinia ja sitten ihan paras oli semmonen Petesetä ja Pikkupiraatit kirja niiltä. Että siinä oli semmosia niinku tehtäviä joka sivulla, mitä piti tehdä, että just sellaisia labyrintteja tai piti löytää eroavaisuuksia, niin se oli ihan yksi mun suosikeista. Ja sitten tietenkin perinteiset Veljeni Leijonamieli ja Ronja ja Ryövärin tytär. Mutta mun äiti luki mun mielestä meille vielä. Mä en itse lukenut niitä vielä silloin. Mut sit, en mä oikein tiedä. Sit vähän nuorempana ehkä jotkut Kuusen Pumpsit oli niitä, mitä mä luin. Ja en mä oikein tiedä, luinko mä hirveästi muita. Lukeminen on ainakin opettanut mulle sen, että se on kivaa. Et mulla oli ehkä nuoren sellainen vaihe, että mä en hirveästi lukenut kirjoja, että se oli mulle sellaista pakkopullaa. Mut sit mä lensin Jenkkeihin yksi vuosi ja sitten mä opin uudestaan vähän niin kuin lukeen, että mä ostin sille lennolle just kirjaa ja siitä lähtien mä oon nyt lukenut melkein joka, niin kuin, joka ilta ennen kuin mä menen nukkuun niin jotain kirjaa, että se auttaa mua rauhoittua ja niin kuin, nukkuun paremmin. No tietenkin kaikki pallopelit, että just erilaiset jalkapallo eri säännöillä, mutta sitten no pallo kotona ja kirkonrottaa tuli leikittyä aika paljon varmaan ja just jotain, mikä sen nimi on? Sokkoa. Joo, onko se nimi Sokko? Sellainen leikki, missä pitää yhdellä on silmät sidottu ja sitten sen pitää ottaa muitakin. Ja varsinkin sisällä, niin sit se oli mahdollisimman vaikeaa ja yleensä saattoi myös tapahtua vähän sitä sun tätä ja tipahdella tavaroita. Vanhemmat ei niin paljon tykännyt siitä, mutta meidän mielestä oli hauskaa. Ja no, mun mielestä on hyvä, että luetaan, koska no, ainakin just illasin se rauhoittaa, mutta sit lukemisesta voi oppia myös aika paljon, että yleensä kirjoissa on aika paljon uutta tietoa, mitä itse ei tiedä, ja sit voi saada uusia näkökulmia, ja sit liikunta on tietenkin terveellistä ja hyväksi, ja sen kautta voi löytää uusia ystäviä, ja se on mukava. Tällä viikolla haastamme teidät lukemaan ainakin yhden kirjan viikon aikana. Kirjaa kannattaa lukea joka päivä, esimerkiksi koulun jälkeen tai ennen nukkumaanmenoa. Kirjan lukemiseen ei tarvitse varata paljon aikaa, vaan sitä voi lukea esimerkiksi vain 15 minuuttia kerrallaan. Oli kiva jakaa mun kokemuksia teidän kanssa. Hyvää kesää ja toivottavasti te muistatte liikkua ja lukea paljon.